niin tervetuloa taas Visionärin väliin. Ja nyt kartta on päivitetty mulla ja save on aloitettu uudestaan. Yritin laittaa kaikki samalla lailla. Sammutetaan tää traktori. Mä kerron mitä kaikkea täällä on nyt tehty. Niin tosiaan, karttaa tuli päivitys ja kartta on nyt mulla päivitettynä. Mä poistin vanhan savein ja aloitin uuden. Ja täällä on oikeastaan kaikki samoja, hyvin pitkälti kaikki samat välineet on, paitsi tietysti koneet on vähemmän ajettuja. Ja ollaan samassa kuukaudessa mihin jäätiin, eli joulukuu aamuun muistaakseen. Ja eläimiä on saman verran. Ja minä on syöttänyt eläimet ja sitten antanut niiden tuottaa ton. Ainoa mikä on, niin mehän kulutettiin vähän lietettä, että sitä on nyt vähän enemmän kuin normaalisti, mutta täällä on 51 000 litraa on lietettä, mutta se nyt ei ole ehkä suuri rikos mun mielestä. Ja tuolla on noin omenapuut, mä en tiedä onko sinne tullut vielä omenoita yhtään, eipä sillä nyt ole mitään merkitystä. Siellä taisi olla silloin myöhemmin, kun minä vähän niinku kikkailin, siellä oli niinku 2 lomaa tuli, mutta ei tainnut vielä olla omenoita. Ja sitten toinen minkä mä tein, tai yhden minkä mä tein, mä otin käyttöön tän paalivaraston. Mä laitoin nyt tänne, mulla on tasan yhtä, mutta mulla oli 17 heinäpaalia ja 13 olkipaalia. Oli silloin, mulla tuli vahingossa yksi isompi olkipaali, mutta sekään ei nyt ole niinku, mut saman verran paaleja, saman verran rehua on aumoissa, että tossa missä on. Käydäs katsoa. Katsotaan samalla, että onko noita omenoita tullut yhtään. Tonne sopisi joku rakennus tonne taakse. Tuon mä saan ehkä paremmin ton katoksen tohon nyt kuin viimeksi. Täällä on avataan tää. Pistetään toi ihan hetkeksi toi help window päälle tonne. Täällä on nyt se 61 000 litraa rehua, mikä niinku jäikii. Täällä on omenatehdas porskuttaa. Mut joo, se olisi parempi, jos se olisi käynnissä. Se saattaisi tuottaakin. Hyvä, että tulin katsomaan, koska joo. Mut tosiaan siitä tulee omenaa. Ja myydään ne omenat omenana. Ja sitten täällä oli se, muistaakseni 185 000 litraa tuli. Joo, siellä on 184. Vähän vajaa 185 000 litraa. Se pitäisi tampata ja sulkea. Ja sitten tähän karttaan oli tullut muutoksena yksi juttu, minkä minä huomasin vasta niin kuin myöhemmin. Ai niin. Meillä oli siilossa, meillä oli vehnää, turraa ja sitten meillä oli tritikeiliä. Mutta kun tritikeiliä ei tosta saanut tosta Multiplying Stationista, niin mä otin sitten siihen kauraa, muistaakseen. Eiku mitä mulla oli, meni ihan sekaisin. Auringonkuppua, ohraa, joo, ohraa otettiin. Se on melkein sama hintaista kuin tritikeili, niin mä ajattelin, että otetaan nyt, se nyt on ihan sama. Mitä se on, kunhan se nyt on jotain. Niin tää rakennus, tässä oli joku toinen rakennus aikaisemmin muistaakseen. No, ei silloin niin väliä, mutta mä ajattelin, että tässä oli niinku yksi eri rakennus nyt tullut tän päivityksen yhteydessä, mutta mä möin sen pois ja mä otin tähän tällaisen niinku, ehkä tähän paremmin sopivan. Saa vähän ehkä traktoreita ja koneita piiloa paremmin tähän, kun tässä oli nyt päivityksen jälkeen niin tuli sellainen avoin katos tohon. Mut muuten on ihan sama, pellot on ihan samassa tikissä, paitsi että
mulla kävi semmonen moka, että mä olin ihan varma, että mä kylvin ton pellon silloin vanhassa seivissä. Nämä 3 peltoa, mitkä meillä on toi alapelto ja sitten 2 tuolta ylhäältä. Että mä kylvin ne silloin marraskuussa. No näinhän ei ollut. Et mä olisin ilmeisesti kylvin ne lokakuussa. Ja kun katsotaan meillä oli siellä spelttiä ja sitten meillä oli mitäköhän meillä oli? Olikohan meillä ruista? Joo, ruista siellä oli. Niin siinä kävi nyt semmonen homma, että minä kylvin ne kuukautta liian myöhään. Tai yritin kylvää, eihän se antanut kylvää. Niin mä otin seasonin pois päältä sen kylvön ajaksi. Laitoin sen takaisin päälle. Nyt mä oon tavallaan vähän peloissani siinä, että tuleeko sieltä mitään satoa, mutta tavallaanhan se on hyvä, koska toi speltin sadonkorjukausi on 2 kuukautta, niin mulla on mahdollisuus osuus siihen. Ja samoin kuin toi ruis, siinäkin on 2 kuukautta. Niin mä toivon, että me osutaan siihen viimeistään tuohon elokuussa ruista ja sitten speltillä sitten sama homma. Niin toivottavasti elokuussa saadaan sitten sieltä satoa meille, niin ei sitten mene sekin hukkaan. Mutta joo, minä ajattelin, että ei enää niitetä mitään, mutta huomasin tossa, että tänään alkaa satamaan lunta 8 illalla. Ja sittenhän se tarkoittaa sitä, että sitä lunta tulee tammikuussa, helmikuussa, maaliskuussa tuleva. Niin meillä olisi vielä aikaa niittää nämä pellot, joka me tehdään nyt. Ja tehdään niistä mitenköhän me nyt tehtäisiin? Pitäisikö meidän tehdä noista alapelloista nyt No voitaisiin tehdä samalla tavalla kuin viimeksi, että tehdään 1 pellosta heinää ja 2 sitten rehua. Tässä on... Ai vitsi, mulla on käynyt moka. Mun pitää toi poikata nyt heti toi. Tää on just kun sä aloitat tän seivin uudestaan, niin sit sulla on nää laitteisto. Vähän ehkä sellainen... Ei samanlainen kuitenkaan, että niin kun nyt tehän on tapahtunut karmea moka. Etuleikkurihan on valkoisilla kelmuilla, vaikka pitäisi olla mustilla. Mutta ei hätis mitis. Mennään tähän. Ja missä se triggeri on? Tossa. Mukauta. Rakenne harmaa. Noin. Ei varmaan, veikkaan, että Jake sanoo jo siinä vaiheessa, kun tää video tulee, että ei sitä olisi tarvinnut muuttaa, mutta no, nyt on muutettu. Ja katsotaan, minkälainen tää on tää sato. Mä veikkaan, että tää ei oo kauhean hyvä sato, tästä ei tuu. Mut katsotaan pokkan, että mitä. Sitten meidän pitää muuten antaa meille eläimille ruokaakin. Jossain välissä. Noin. Tehdäänkö me nyt sit tästä pellosta sitä heinää ja laitetaan toi takamoottorikin päälle, niin leikkaa paljon paremmin. Mä en ota nyt kauhean tonne reunalle tätä, koska se on ilkeetä noista aijan vierestä sit saada sitä pois. Etenkin noista kulmista, niin
vetään tällä ja me voidaan sit muuten lannottaa tää heti peesiin. Niin katsotaan että miten sitten käy tälle sitten kun keväällä taas. Sitten ajattelen sille, että jos me tästä nyt saadaan vaikka se... Mie en usko, että me saadaan tästä yhtä paljon kuin sillä se edellinen leikkuukerta. Et mä veikkaan, että tästä tulee ruohoa paljon vähemmin. Mut mä oon melkein varma, että kun lunta tulee, niin mä en pysty tätä enää leikkaamaan. Niin tehdään sit jossain vaiheessa silleen, että me varmaan myydään rehua, koska meillä on sit sitä aika paljon. Ja jos me tästä vaikka saatais 140 000 litraa säilörehua, niin meillä olisi sit jo siellä olisi melkein 400 000 litraa, niin se on kyllä enemmän kuin riittävästi meille. Että mitä muuten säilörehusta maksetaan tässä? Katsotaas vähän sen. Me ollaan S niinku säilörehu. Ja ei vitsi kun. Okei. Ei ollenkaan. Itse asiassa. Mitä se muuten on? No joo, eipä siinä hirveästä muutosta. 371. Ei huono. Se ei oikeesti ole huono. Aatellen sitä, että joo. Mielenkiintoinen. Joo. Mulla oli äsken joku tärkeä ai niin joo. Mä laitoin postauksenkin. Tänään vai ei. No ihan sama. Taisi olla eilen. Laitoin postauksen, että pahoittelin sitä, että ei oo yksinkertaisesti ei oo ehtinyt kuvaamaan. Eikä tekemään mitään ei oikeastaan edes pelaamaan nyt tätä niinku sen jälkeen. Että niin ei oo tullut videoita ja sitten sekin, että mulla on mennyt muutama päivä tässä nyt. Mie silloin lauantain liven jälkeen mie tein vähän aikaa tätä muutostyötä tässä kartassa ja sitten eilen vähäsen ja tänään sitten sain vihdoin ja viimein valmiiksi tän. Nyt ollaan keskiviikossa tai oikeastaan ollaanko jo torstain puolella, no ei ihan vielä. Niin tässä on ollut sen verran perhekiireitä ja kaikkea muuta, että työkiireitä, niin ei oo yksinkertaisesti ehtinyt pelaamaan, mut se on sellaista välillä. Ja kun ei ehdi pelaamaan, niin ei ehdi nauhoittamaankaan. Mut nyt on kuitenkin kartta on päivitetty ja hommat alkanut alusta, tai no tavallaan alusta. Samasta samasta jutusta tavallaan mennään, mutta koneella on ajettu huomattavasti vähemmän. Mä en muista mitä tälläkin oli. Tällä oli varmaan ajettu joku 7 tuntia veikkaan. Nyt täällä on niinku pörhallettu vajaa 3 tuntia. Mut se on semmoista. Mä ajattelen, että se on kaikkein järkevin vetää sitten multifruit-siiloja ja noita käyttää. Että saadaan sit mahdollisimman nopeasti. Ja kylvin tosiaan noin sitten sellaisella 12-metrisellä koneella ja vähän isompi traktori oli apuna siinä meillä, että näillä meidän koneilla ei olisi niitä kylvökoneita ei olisi sitten pyöritelty. Mut joo. Mut minä jatkan näitä hommia, nähdään sitten kun ruvetaan
saadaan jonkunlaista selvää, että kuinka paljon täältä tulee mitäkin, niin palataan sitten taas asiaan. Mut joo. Ihan hetken kuluttua. Mulla tässä menee joku aika, mutta te näette sitten ihan kohta. No niin, nyt on kaikki pellot niitetty, paitsi toi lehmäaitaus, jota minä vähän mietin, että pitäisikö mun niittää sekin. Kun mä huomasin siinä yhden jutun äsken, että mä niitin ja karhotin tän pellon 2. Ja rupesin vaan katsomaan, että mikä oli mielenkiintoinen homma. En ole nähnyt ennen tässä pelissä. Että täällä oli lehmiä täällä pellolla. Mut nyt kun on joulukuu ja lunta alkaa sataa kohta, nämä kaikki lehmät on mennyt tänne sisälle. Mikä on mun mielestä omituista. Siis tavallaan mä ymmärrän, että ne talvella menee tänne sisälle, mut miten kun ne on ollut muuten levällään tällä pellolla, niin miten ne nyt sitten meni tonne talvehtimaan, mikä olisi oikeasti aika hemmetin siisti juttu. Niin mä mietin sitä, että me voitais niittää tääkin pelto. Että saatais enemmän tavaraa tuolta. Otetaan muuten otetaan noukinvaunua vähän alemmasti, saadaan se ehkä paremmin sitten keräämään Niin mä nyt päätin silleen, että otetaan nämä 2 peltoa tästä rehua. Sitten se yläpelto, mikä se on, onko se nyt pelto 7, muistaakseen, joo. Niin sen mä tein heinälle, se on karhotettu nyt ja että se saadaan niinku paalata sieltä sitten pois. Ja mä ajattelin, että tehdään tostakin rehua sitten tosta lehmäaitauksesta. Jos ei ne lehmät nyt sit siihen tuu, niin mitäs turhaa me nyt jätetään sitten se ruoho sinne niinku lumen alle niinku turhan päiten tuhlattavaksi, niin nostetaan sekin sieltä tonne siiloon tai aumaan ja tehdään semmonen 400 000 litran auma. Mä veikkaan, että sieltä tulee joku 400 000 litraa yhteensä. Mä luulen, että tästä tulee pitkälti yli 200 000 litraa. Tai niin mä ainakin toivon. Mutta joo, en oo tollasta nähnyt ennen. En tiedä, onko kukaan muu huomannut samaa. Pitääkin tosta kysellä noilta tutuilta, että onko joku muu huomannut saman, että ne menee joulukuussa tonne vähän niinku sisätiloihin. Mikä olisi mun mielestä niinku ajatuksena ihan loistava. Ja joo. Näähän meidän pitää sitten, mitäs tää muuten nyt sanoo typpi ok. Niin kun se ei oo kasvanut ollen. Joo, pitää katsoa toi, että miten lannoitetaanko me toi nyt lietteellä vai lannalla vai sitten tuolla nestemäisellä. Ei kun tuolla nestemäisellä lannoitteella tai sitten ihan normi kiinteällä lannoitteella. Mut joo, taas alkaa väsyttää. Tää on niinku ärsyttävää, kun
tätä pelailee yöllä ja sitten niinku pitää aamulla lähteä töihin. Ja tässä on ollut pitkä päivä ja nää saattaa välillä kuulostaa nämä meikäläisen videot vähän tällaisilta haukotteluvideolta. Sen mä muuten, täällä on tullut tämmönen Berthold Forward Together. Meillä on toi sama. Mutta, no joo. Sitten ois tämmönen. Aika prameen näköinen puimuri. Paljon täällä on ajettu. 18 tuntia. Se olisi puolet halvempi kuin meidän nykyinen puimuri. Paljon siihen sit maksaisi leikkuupöytä tommosen. Mutta onks toi vähän liian iso meille? Mikäs se on? S7. Onko se tää? 10,7. 105 tonnia. No ei me siinä kyllä hirveän paljon voitettais meillä tulisi kuitenkin sitten pitäis myydä toi glaassi ja sitten vielä leikkuupöydät siihen ja toi tuplasti kalliimpi leikkuupöytä kuin meidän oma. No joo. Kyllä siinä saatettais tehdä semmonen 100 tonnin. Voit pitää. En tiedä. Kertokaa työ mitä tehdään, että ostetaanko tommonen isompi puimuri vai pysytäänkö tossa meidän Tucanossa sitten tuolla. No, pistetään tää eka kärri täyteen. Jotenkin tuntuu, että tästä tulee aika vähän tätä ruohoa. Tai sit minä vaan luulen. Nyt se on täynnä. Ei muuta kuin viiää nää sinne avoinna olevaan siiloon, mikä siellä on. Sekin pitäisi tampata ja kaikenlaista. Siihen pitäisi ostaa semmonen aumatampari. Mut joo, täällä on heinät on valmiina paalattavaksi. Pistetään sinne. Nyt siellä pitäisi olla semmonen 210 000 litraa. Omenoitakin on 2 laatikkoa tuolla. Omenoita tuli. Mitä muuten omenoista saa tässä kartassa? Omena löytyi sieltä Applesta. Helmikuussa yli 2 tonnia. No nehän pitää ottaa sitten, että helmikuussa niin myydään niitä. Helmikuussa on sitten tilipäivä. Nyt näyttää siltä, että rupee kohta sataa lunta. Monelta se olikaan. Pitäis vasta 8, mutta no joo, pikkasen se alkaa tiputtaa, että tuleeko tässä sitten kiire vähäsen.
Joo. Tää on vähän tällaista itsensä toistamista vielä. Katsotaan sitten miten kun päässään kevääseen, että miten tää sitten muuttuu ja kehittyy, että tää tässä lampaita mie kattelin muuten, että siellä oli jonkun verran oli niinku lähellä silleen, että ei mene niinku kovin montaa päivää enää, kun se tulee lisää lampaita. Lehmissä oisko niitä nyt jossain puolessa välissä tiineyttä, eli varmaan jossain 60%. Kanoja on tullut jo. Tää oli, ei kun 40%. Mut nää minä katon, että näissä oli niinku lisääntynyt 80%, sit noillakin on puberteetti on 80, niin siellä rupee tuottamaan vuohenmaitoa ja villaa meille ja sitten kohta poikii lisää vuohia ja lampaita, niin saa nähdä miten jätkä käy. Ei tästä nimittäin nyt hirveän kova sato tuu tästä vellosta, että mut minä en oikein uskaltanut tätä jättää niinku tammikuullekaan, kun siinä on aina semmonen vaara, että se sitten ei pystykään niittämään enää niin. Ja päätettiin, että nyt otetaan se pois sitten sieltä. Samoin kuin otetaan toi eläinautaskin. Mut joo. Minä jatkan tätä ja katsotaan sitten kun ollaan saatu kaikki rehut tonne aumaan, että kuinka paljon meillä sitten tätä kaikkineensa tuli sinne. Pistetään aumat kiinni ja joo. Varmaan pitää antaa tänään vielä noille eläimille vähän rehua, tai ruokaa, mut joo, jatkan tätä ja nähdään sitten ehkä siinä tunnin päästä pelissä. Veikkaan. No niin, nyt on ruohot kerätty ja meillä kävi nyt semmonen homma, että minä ajattelin, että nämä lehmät ois pysynyt tuolla navetassa. Se oli jännä, että ne meni kaikki tonne. Mut nyt ne tuli kaikki niinku pois. Ja nyt tää pelto on taas täynnä lehmään. Enhän me nyt tätä pysty niittämään. Että syökö nuo ruohot tuosta sitten pois. Omenoita on täällä jo 3, 4 laatikkoa ja 5 on tuloillaan. Tää tietää aikaa paljon omenaa meille toi. Mut joo, mitäs nyt sitten tehdään, niin otetaan toi paalikoko 150. Se on aika hyvä paalikoko. Tehdään heinäpaaleja. Saadaan näistä nyt edes jokunen paali. Näistä ei varmaan hirveästi. Ei sieltä nimittäin tullut paljon mitään niistä 2 ruohopellosta. Olisiko sieltä tullut 50 000 litraakaan yhteensä. Et se oli aika huono sato. Siinä olisi pitänyt varmaan pari kuukautta odottaa, mutta ei me pystytty nyt odottamaan, kun ollaan joulukuussa jo, niin tässä pukkaa talvi päälle ja mut meillä on kuitenkin siellä on pitkälti yli 200 000 litraa on eiku siis varmaan 300 000 voi olla aika liki. En tiedä yhtään, en oo kattonut paljon siellä on siellä siilossa, mut kyllä me aika hyvin pärjätään ensi vuosi. Varmaan riittää ihan myytäväksi astikka rehua.
Jos tästäkin vaikka saataisiin 7-8 paalia, niin se olisi aika kova. Täältä on nyt tullut kuitenkin kaksi paalia jo. En osaa sanoa yhtään, kuinka paljon on tullut. Vähän huono arvioida, kun ei näitä satoja niinku tiedä. Ja arvioin se edellisenkin pellon ihan päin honkia, kun ajattelin, että sieltä tulee enemmän, mutta ei se sit ollutkaan niinku ihan täyteen. Joo, minä vähän mietin sitä puimurin vaihtoakin, että oisko se huono. No pitää katsoa nyt sit. Jos se nyt vielä huomenna siellä sit olisi se puimuri, niin katsoo sitä sit. Mä en usko, että se yön aikana sieltä mihinkään lähtee, mutta kertokaa että pitäisikö minun vaihtaa toi Glassin puimuri siihen isoon jontikkaan. Onhan toi Glassikin ollut ihan hyvä, mutta ois se kyllä hienoa, kun olisi vähän isompi puimuri. Ja saatais ehkä vähän rahaa meille siitä. Se olisi taloudellisesti aika hyvä. Että saatais halvempi ja isompi puimuri ja ei niin kauheasti ajettu 10,8 tuntia ja siinä olisi ajotunteja mun mielestä aika paljon vielä meille ja eihän tää ole kirkossa kuulutettu, että tää on niinku klassifarmi, että saattaahan täälläkin, jos tulee traktoreita vastaan, niin saattaa olla, että täälläkin vaihtuu merkki. Et ei olla kuitenkaan niin merkkiuskollisia, vaikka nyt vähän näyttääkin siltä, että ollaan klassilla mennään, mut joo. Niin. Minkäs verran meillä muuten on maitoa tuolla? No siellä olisi 1 kuormallinen maito, että se on aamutuimaan lähettävä. Siellä on aamutuimaan muuten 2 kuormaa maitoa sitten, että repikää siitä. Ja joo. Ihan mielenkiintoista. Se voi olla, en tiedä miten nyt muuten kun on päivitys tullut, että vieläkö se maksaa ylihintaa siitä maidosta. Ei haittaa minua vaikka maksaakin, mutta toisaalta ei minua haittaa vaikka ei maksaiskaan. Mutta sen näkee sitten huomenna aamulla. Mutta minä ajattelen, että tää voisi olla tämän mittainen jakso. Ei tehdä tästä nyt sen. Tää on vähän tämmönen, esiteltiin, että miten tää nyt on niinku sitten päivitetty takaisin tää. Ja sitten katsotaan, jos huomenna sitten aletaan ihan niinku kunnolla hommi. Jos nyt sitten keli sitä suo, voi olla, että jos tää tulee talveen, niin sitten ei tarvi kyllä varmaan hirveästi peltohommia tehdä, mutta joo. Pistä alle siihen, että pitääkö meikäläisen vaihtaa se puimuri vai eikö. Mut joo, minä kiitän ja kuitaa, ota kanava tilaukseen. Ota muidenkin kanava. Minä pistän tohon linkkiin ainakin noita pienempiä. Pienihän me on itekin, mutta niinku suomalaisia sellaisia pienehköjä tubettajia. Mut joo, ota kanavat tilaukseen ja muista hypettää ja tykkää nappula pohjaa ja sen sellaista, mut joo. Minä jatkan tätä ja nähdään huomenna aamulla sitten seuraavassa jaksossa. Että ei muuta kuin morjesta vaan teille.